Aha. Ramos. Nope. Nope. Kyllä. Pitäisikö mun vaan tehdä tuota maankin tästä ja muuta se vartin homma, että mä hommaan sen. Niin, anteeksi.
varmaan kannata koittaa diversity bottia. Vitun stressin se ikinä. Aha. Tätä meidän fisillä oikein mene kovin hyvin. Ei oikein. Sieltä. Toukka. Joo, toivottavasti Cherry ei ottaa tuota. Tossa on Ward. Täällä on pinkki. Otetaan pinkki. Cherry saattaa ihmettä vielä tehty tamake niinku jungle itemi. Aha. Tai siis niinku support itemi. Niin. Mm.
No mikä siinä nyt on? Mä oon tulossa. Joo. No, eikö kukkaan tuu auttaa? Häh? Tämä on se. Tuosta vähän lähemmäs niitä boksia äkkiä. No. Mennyt backiin, ei sua tässä tarvit. Complete boys. Hyi helvetti, kylmää kahvi. Kaunistaa. No juu, ei se ihmeitä tee. Ihme niinkö, että... Hei. Kyllä meni käytti hultista. Joo. Täällä jotakin yrittää tehdä asian. Mä nyrään tonne toppiin. Tähän sitä sitten puiltais. Köhö.
Rip. Ja niin, ne tosiaan ei voi nähdä, mutta tosta. Miks se ei vaan ollu siinä ilmassa niin kauan, mitä se olis pitänyt olla? Joo. Ai tuossa, että se ei lähti vaan hyppää aikana itse. Joo, on. Tää saatana. Miksi se tappan tota...
menee baronin. Varmaankin jo. Sillä ne on. Renekton 1-5. Kauppi. Huhhuh, en ihan kuullu. Ei näin. Ei. Mulla oli joku, mitäköhän mulla oli? 30 HP ja musta oli vielä 5 stackia. Eihän sun lähellekään. Ei. Helposti selvi. Ei, helposti joo. Enkä vieläkään kuollu. Vähän pluoja meidän reikillä. En mä kovin paasti fiita. Eet. Mä oon lähtö puolesta.
Ota paron. Jep. Tästä ei. Joo. Takosu. Kyllä. GG. GG. Täällä se olisi käy varmaan syömässä.